Joo, eli meidän aiheena on esimerkki käsiteanalyysistä sosiaalisen kuntoutuksen käsitteen ja siihen liittyvien käsitteiden kautta. Mä kerron siitä, mitä on tehty tähän mennessä, ja Virpi antaa sitten ideoita jatkotyöstämiseen. Ja jos mä itsestäni sanon vielä pari sanaa, niin Johanna Eerola samasta yksiköstä kuin Virpi, eli operatiivisen toiminnan ohjauksen yksiköstä, ja mulla on informaatiotutkimuksen tausta. Tarve tälle sosiaalisen kuntoutuksen käsitteen sisällön selkeyttämiselle nousi toimijaverkoston käsiteryhmästä vuonna 2015. Ja silloin tämän käsitteen tarkastelua jatkettiin pienemmällä kokoonpanolla. Me kokoonnittiin puolen vuoden aikana ehkä noin 5-6 kertaa. Ja tämän työn aikana tehtiin useita käsitekaavioversioita. Tämä eli oikeastaan aika paljon siinä työn aikana, että mitä käsitteitä otettiin mukaan, mitä jätettiin pois, minkälaisia suhteita laadittiin. Ja tavoitteena oli lisätä ymmärrystä sen sosiaalisen kuntoutuksen käsitteen sisällöstä ja tarkastella sen käsitteen suhteita muihin lähikäsitteisiin. Ja käsiteanalyysin pohjaksi valittiin keskeiset lähikäsitteet sosiaalihuoltolain 17. pykälästä, joka käsittelee sosiaalista kuntoutusta, ja sosiaalialan tiedonhallinnan sanaston sosiaalisen kuntoutuksen määritelmästä. Sitten osa tämän käsitteen aihepiiriin mahdollisesti kuuluvista käsitteistä jätettiin tarkastelun ulkopuolelle tässä vaiheessa, esimerkiksi palvelunantaja, palveluntarjoaja, palveluntuottaja. Asiakaskäsite sen sijaan otettiin mukaan, koska asiakas on aika olennainen osa sosiaalista kuntoutusta. Ja sitten tämä kaavio tosiaan eli aika paljon analyysin tarkentuessa. Esimerkiksi meillä oli alussa mukana siinä kokonainen sosiaalisen kuntoutuksen tukiprosessi, joka sisälsi sosiaalihuoltolain 17. pykälän mukaan selvittämisen, neuvonnan, ohjauksen ja kuntoutuspalvelujen yhteensovittamisen. Ja tämä tukiprosessi päädyttiin sitten myöhemmin poistamaan, koska todettiin, että sosiaalinen kuntoutus on jo itsessään hyvin prosessinomainen palvelu. Sitten tälle kalvolle on kopioitu se, mitä sosiaalihuoltolain 17. pykälässä sanotaan. Sanotaan sosiaalisesta kuntoutuksesta, ja 17. pykälä löytyy tuolta laista luvusta 3, eli sosiaalipalvelut. Ja nämä vihreällä korostetut termit on niitä käsitteitä, joita meillä on mukana sitten siinä käsitekaaviossa. Eli lain mukaan sosiaalisella kuntoutuksella tarkoitetaan sosiaalityön ja sosiaaliohjauksen keinoin annettavaa tehostettua tukea sosiaalisen toimintakyvyn vahvistamiseksi, syrjäytymisen torjumiseksi ja osallisuuden edistämiseksi. Että tästä on siihen tarkasteluun nostettu käsitteet sosiaalityö, sosiaaliohjaus, sosiaalinen toimintakyky, syrjäytymisen torjuminen ja osallisuuden edistäminen. Sitten on lueteltu, mitä kuuluu sosiaaliseen kuntoutukseen, sosiaalisen toimintakyvyn ja kuntoutustarpeen selvittäminen, kuntoutusneuvonta ja ohjaus, tarvittaessa kuntoutuspalvelujen yhteensovittaminen, valmennus arkipäivän toiminnoista suoriutumiseen ja elämänhallintaan, ryhmätoiminta ja tuki sosiaalisiin vuorovaikutussuhteisiin ja muut tarvittavat sosiaalista kuntoutumista edistävät toimenpiteet. Ja lopuksi kerrotaan, mitä nuorten sosiaalisella kuntoutuksella tuetaan. Ja sitten jatkaa Virpi. Kuuluuko? No niin, hyvä. Joo, mä jatkan siitä, miten oikeastaan laissa olevan pykälän perusteellakin tuohon sosiaalialan tiedonhallinnan sanastoon. Ja varmasti siellä on tietysti taustalla ollut muutakin selvittämistä ja analyysiä, mutta on päädytty sitten tuottamaan tietyn näköinen tämmöinen terminologisin periaattein laadittu määritelmä tälle käsitteelle sosiaalinen kuntoutus, ja minkä tyyppistä lisätietoa on sitten katsottu tarpeelliseksi esittää sitä määritelmää täydentävässä huomautuksessa.
Mä käyn tämän avulla ensin läpi, mitä tästä niin kuin tavallaan ilmenee, ja mennään sitten katsomaan, että minkälainen se käsitekaavio tavallaan on, joka tämän perusteella syntyisi. Että tässä yhteydessä on hyvä niin kuin huomata se, että tuossa sosiaalialan tiedonhallinnan sanastossa ei varsinaisesti ole käsitelty niin kuin ihan tähän sosiaalisen kuntoutuksen käsitteeseen liittyviä tarkempia lähikäsitteitä muuta kuin tietyiltä osin. Et kaikkea tätä, joka sieltä lainsäädännöstäkin siitä pykälästä tavallaan nousee esille, kaikkia semmoisia niin kuin lähikäsitteitä ei ole käsitelty siinä sanastossa, eikä niitä ole siinä sanaston käsitekaavioissa kuvattu. Se on tietysti johtunut niistä rajauksista, joita on sen sanaston osalta tehty. Mutta nyt tässä toimijakäsiteryhmän ja sen pienryhmän työssä on ollut niin kuin tarve mennä nyt jo vähän syvemmälle miettimään, että miten sosiaalinen kuntoutus käsitteenä ikään kuin suhteutuu muihin lähikäsitteisiin, minkälaisia lähikäsitteitä sieltä ylipäänsä löytyy ja minkälaisia suhteita niiden käsitteiden välillä on. Et jos me lähdetään katsomaan tästä ihan tästä sanaston määritelmästä, niin tietysti sieltä löytyy nyt jo ihan tuosta perusmääritelmästä se tieto siitä, että sosiaalinen kuntoutus on eräänlaista sosiaalipalvelua. Ja toi merkintätapa vielä kertoo sen, että sosiaalipalvelu on käsitteenä erikseen sitten määritelty siinä sanastossa. Siinä on sitten mainittu myös sosiaalihuollon asiakas, joka myös tässä sanastossa on omana erillisenä käsitteenä määritelty. Sieltä löytyy myös sitten tästä huomautustekstistä käsite sosiaalityö ja sosiaaliohjaus. Ja sanotaan, että näiden keinoin annetaan sosiaalista kuntoutusta. Nämä kaksi käsitettä on myös erikseen määritelty siinä sanastossa. Sen lisäksi on täällä ihan lopussa viittaus päihdehuoltoon, joka myös on erikseen määritelty siellä sanastossa. Mutta sitten täältä löytyy paljon muita. Tuossa määritelmässä kerrotaan, että sosiaalinen kuntoutus on sellaista sosiaalipalvelua, jossa annetaan tehostettua tukea sosiaalisen toimintakyvyn vahvistamiseksi, syrjäytymisen torjumiseksi, osallisuuden edistämiseksi. Näitä ei ole määritelty erikseen siinä sanastossa, mutta sitten kun me lähdetään tarkemmin miettimään, että mikä se sisältö itse asiassa tällä käsitteellä on, niin meidän pitäisi pureutua myös näihin. Meidän pitäisi tietää, mitä on sosiaalinen toimintakyky tarkemmin, kuin pelkästään se, että se on ikään kuin vähän yleiskielisesti mainittu tässä määritelmässä tai ajateltu, että se on näille sanaston käyttäjille tai ainakin niille ammatti-ihmisille selvä. Mutta se ei välttämättä olekaan ihan niin. Meillä on syrjäytyminen tai syrjäytymisen torjuminen, jota sitäkin pitäisi lähteä vähän enemmän avaamaan, mitä se tarkoittaa. Tai tämä osallisuus, mitä se käsitteenä tarkoittaa. Sitten meiltä löytyy täältä huomautuksesta tietoa, että sosiaaliseen kuntoutukseen kuuluu sen sosiaalisen toimintakyvyn ja kuntoutustarpeen selvittäminen. Siellä puhutaan kuntoutustarpeesta muun muassa. Me ei ole sitäkään niin kuin sit tässä sanastossa, siis tässä sosiaalialan tiedonhallinnan sanastossa ei pureuduttu siihen, mutta nyt meidän pitäisi varmaan mennä sitäkin tarkastelemaan. Siellä on kuntoutusneuvonta ja ohjaus, sieltä löytyy elämänhallinta, ryhmätoiminta, muun muassa tällaisia, ja vielä tuolta lopusta päihdekuntoutus. Et tästä syntyy semmoinen niin kuin tietynlainen oma pieni käsitejärjestelmä, se on pelkästään tämän yhden sosiaalisen kuntoutuksen käsitteen tiedoista, jotka siinä sanastossa on. Ja nyt meidän pitäisi niin kuin hahmottaa se, että miten nämä niin kuin oikein liittyy toisiinsa. Ja se tapa, jolla me voitaisiin hahmottaa tätä, on laatia tämmöistä käsitekaaviota tai mallia. Ja tässä on nyt se lopputulos, mikä syntyi niin kuin siinä pienryhmässä, joka esiteltiin sitten siellä toimijan käsiteryhmässäkin. Tämä on se lopputulos siitä niin kuin tavallaan analyysistä ja keskustelusta siinä pienryhmässä. Ja nyt kun me lähdetään tätä niin kuin tulkitsemaan suhteessa nyt esimerkiksi siihen, mitä on ollut siellä lainsäädännössä ja mitä on sosiaalialan tiedonhallinnan sanastossa, niin se, miten tätä pitäisi ikään kuin tulkita, niin on se, että me katsotaan, että sosiaalinen kuntoutus tuossa keskellä tuommoisena sinisenä. Saankohan mä sen nyt tuosta esille? Tuolla. Niin on eräänlaista sosiaalipalvelua. Ja tässä on nyt näitä käytetty hyväksi näitä niin kuin terminologisen käsitekaavion niin kuin mallintamismerkintätapoja, näitä notaatioita.
ton tyyppinen niin kuin nuoli tarkoittaa sitä, että sosiaalinen kuntoutus on eräänlaista sosiaalipalvelua. Mutta samalla tavalla sosiaaliohjaus ja sosiaalityökin on eräänlaista sosiaalipalvelua. Se tieto löytyy esimerkiksi siitä sanastosta muualta, kun katsoo sitten taas näiden käsitteiden määritelmiä. Mutta sitten toisaalta tässä sosiaalisen kuntoutuksen niin kun määritelmässä sanotaan, että sitä tehdään sosiaaliohjauksen ja sosiaalityön keinoin. Eli sen lisäksi, että noin kaikki kolme on sosiaalipalvelun niin kun hierarkkisia alakäsitteitä, niin niillä on myös näitä keskinäisiä suhteita. Ja sitä on yritetty nyt kuvata sitten tässä näillä tavoilla. Sitten meillä on tietysti niin kuin sosiaalihuoltolaki nyt tuolla niin kuin ihan yleisenä tämmöisenä niin kuin säädöksenä, joka määrittää sitten sitä, mitä sosiaalipalvelut noin ylipäänsä on ja miten niitä toteutetaan. Sitten kun me lähdetään katsomaan sitä, että sosiaalinen kuntoutus voidaan totta kai mieltää niin kuin eräänlaiseksi, niin se on tietynlaista toimintaa ja se voidaan niin kuin toteuttaa tietynlaisena prosessina. Niin semmoisena niin kuin prosessikäsitteenä päädyttiin sitten siihen, että se koostuu tietynlaisista vaiheista, prosessivaiheista. Siellä on arviointia, suunnitelman laatimista, on interventiota tai interventioita ehkä, ja sitten tietynlaista seurantaa. Ja tällä salmiakkipäisellä viivalla yritetään kuvata nyt sitä, että nämä asiat on sosiaalisen kuntoutuksen prosessin vaiheita. Meillä on tämä kokonaisuus, jonka osia on. Sitten sieltä löytyy tietysti tieto myös siitä, että esimerkiksi suunnitelman laatimiseen liittyy nyt sitten jonkunnäköisen asiakirjan tuottamista. Asiakassuunnitelmaa ehkä. Interventioiden puolella siinä lainsäädännössäkin puhutaan niin kuin ryhmätoiminnasta. On ajateltu, että okei, se on ainakin niin kuin yhdenlainen tapa ehkä toteuttaa näitä toimenpiteitä tai interventioita. No sitten meillä on niin kun ihan omassa tavallaan niin kun kohdassaan täällä sosiaalisen kuntoutuksen niin kun tavoitteita, mihin sillä pyritään. Nämä on nyt tavallaan semmoisessa assosiaatiivisessa suhteessa tuohon sosiaaliseen kuntoutukseen, kun sillä pyritään edistämään osallisuutta, syrjäytymistä, syrjäytymisen torjumista ja sosiaalista toimintakykyä. Eli tällä tavalla niin kun erilaisin käsitesuhtein mallinnettuna me voidaan ehkä vähän paremmin avata sitä, mitä oli kirjoitettuna sinne lainsäädäntöön tai mitä oli sosiaalialan tiedonhallinnan sanastossa niin kuin mukana jo siinä määritelmässä ja huomautuksessa. Ja tietysti niin kuin sosiaalihuollon asiakas nyt liittyy ihan olennaisena osana sosiaaliseen kuntoutukseen. Se on otettu tässä vaiheessa mukaan tähän ihan olennaisena omana käsitteenään. Sosiaalihuollossa löytyy sieltä sosiaalialan tiedonhallinnan sanastosta ihan erikseen määriteltynä käsitteenä. Sitten siinä pienryhmässä on hieman avattu myös sitä, että minkälaiset niin kuin ihmisryhmät saavat ylipäänsä niin kuin tämmöisen roolin kuin sosiaalihuollon asiakas. Siellä on ollut esillä nuoret, erityisessä olevat ja muut. Tämä on tosiaan se lopputulos, joka esiteltiin, mutta tämä ei mun mielestä välttämättä nyt vielä riitä. Ei me olla vielä semmoisessa vaiheessa, että me tiedettäisiin ihan tarkkaan, että onko meillä niin kuin tässä mukana kaikki olennainen käsitteistö. Ja miten sitten, niin kuin jos ajatellaan, että noin sinisellä merkityt tuossa kaaviossa on sellaisia käsitteitä, jotka löytyy vaikka sieltä sosiaalialan tiedonhallinnan sanastosta, että kun siellä on ne määritelmät niille, niin miten istuuko ne nyt tähän meidän ajatusmalliin ja tähän käsitekaavioon, niin kuinka hyvin. Tämä on tuotettu ihan eri prosessissa, jossa ei ole käyty tätä läpi näin tarkkaan tämän sosiaalisen kuntoutuksen niin kuin osalta, mutta niille on siellä olemassa määritelmät. Niin me voidaan niin kuin pikkusen jatkaa tätä meidän harjoittelua tässä ja katsoa, että minkälaisia niin kuin asioita meidän pitäisi vielä ottaa ehkä jatkotyöksi. No, täältä löytyy nyt sitten tämä määritelmä sosiaalipalvelulle. Siellä on sitten tuotu mukaan se sosiaalisen kuntoutuksen määritelmä ja myös sosiaaliohjauksen ja sosiaalityön. Ja nyt jos ajatellaan sitä, mitä Mari tuossa äsken selitti noin yleisesti niin kuin tämmöisistä hierarkkisista käsitejärjestelmistä ja käsitesuhteista, että meillä on joku yläkäsite, tässä tapauksessa toi sosiaalipalvelu, niin kaikki se tieto, mikä me kirjoitetaan sen sosiaalipalvelukäsitteen määritelmään, niin sen pitäisi nyt sitten ihan automaattisesti
olla totta myös kaikista niistä alakäsitteistä. Et jos sosiaalinen kuntoutus on eräänlaista sosiaalipalvelua, niin tavallaan ne käsitepiirteet, ne asiat ja tiedot, jotka me ollaan kirjoitettu tuohon määritelmään, ne periytyy siihen alakäsitteeseen automaattisesti, kun me sanotaan, että se on eräänlaista sosiaalipalvelua. Ja silloin, kun näitä tätä käsitteisiä tehdään ja määritelmiä kirjoitetaan, niin tämmöistä pitäisi koko ajan peilata, että onko se näin, pitääkö se paikkansa. Sitten jos mietitään, että sosiaalinen kuntoutus, sosiaaliohjaus ja sosiaalityö on eräänlaista sosiaalipalvelua, niin pitäisi miettiä sitä, että onko ne nyt niin kuin siinä just siinä samassa sen saman jaotusperusteen mukaisesti siinä samassa ulottuvuudessa toistensa vieruskäsitteitä. Ja jos ovat, niin niiden määritelmien hän pitäisi silloin olla sellaisia, että ne sulkee toisensa pois. Se, mikä on sosiaalista kuntoutusta, ei voi mennä sekaisin sosiaaliohjauksen kanssa. Eli siis näiden määritelmät on nyt ihan kirjattuna semmoiseen niin kuin muotoon, ja siellä pitäisi olla semmoinen tietosisältö, että ne on toisensa pois sulkevat. Ei saa mennä sekaisin. Eri asia tietysti on se, että onko ne ihan oikeasti toistensa vieruskäsitteitä vai ei. Niin pitkälle mä en ole esimerkiksi, koska mä en tunne tätä aihepiiriä nyt riittävästi. Mä en edes pystyisi tekemään sitä itse. Siihen tarvittaisiin nyt just teitä, asiantuntijoita, jotka tunnette tätä aihepiiriä. Niin tätä pitäisi käydä läpi yhdessä. Sitten täytyisi miettiä näiden määritelmien osalta myös sitä, että kuvaako ne nyt niin kuin oikealla tavalla sitä perusajatusta, joka on siinä lainsäädännön kohdassa. Että siinä sosiaalialan tiedonhallinnan sanastossakin, että sosiaalista kuntoutusta toteutetaan sosiaaliohjauksen ja sosiaalityön avulla. Kuvaako nämä kyseiset määritelmät nyt sitä asiaa riittävän hyvin? Eli tämmöistä tarkastelua olisi mielestäni syytä tehdä nyt tässä jatkotyöstössä. No sitten noissa pohjatiedoissa, joita oli käytettävissä siinä lainsäädännöstä ja sitten tässä sanastossa ja ehkä muissakin tietolähteissä, niin syntyy heti kysymys, että pitäisikö meidän lähteä selvittämään nyt vähän muitakin käsitteitä tähän rinnalle. Et jos mietitään sosiaalipalvelukäsitettä ja sen määritelmää, niin siellähän puhutaan muun muassa sosiaalisesta hyvinvoinnista. Mitäs se sitten tarkoittaa? Pitäisikö meidän avata sekin, jotta me tiedettäisiin, että mitä sosiaalinen kuntoutus, sosiaaliohjaus on, mitä sosiaalityö on, kun ne kerran on eräänlaista sosiaalipalvelua. Ja jos sosiaalipalvelu on jotain, jonka tarkoituksena on edistää asiakkaan sosiaalista hyvinvointia ja toimintakykyä, niin pitäisikö meidän nyt avata sitten näitäkin? Vai oletetaanko me, että nämä on niin selviä, että ei sanoa niistä mitään? Mutta joka tapauksessa viittaukset ja niinku suhteet tännekin päin rupeaa syntymään. Ja ne pitäisi ottaa tähän tarkasteluun mun mielestä mukaan. No sitten jos ajattelee sosiaalista kuntoutusta, niin itse termin perusteella voi jo helposti päätellä, että sillä täytyy olla jonkunlainen nyt yleisesti siihen yläkäsitteeseen kuntoutus. Ja sehän ei näkynyt siinä edellisessä, niin kuin, kuvassa ollenkaan. Et jos katsoo tätä, niin ei täällä ole mitään kuntoutuksesta. Mutta mun mielestä se pitäisi ottaa mukaan tähän ja miettiä, että voi olla, että sosiaalinen kuntoutus on toisaalta eräänlaista sosiaalipalvelua, mutta se on myös eräänlaista kuntoutusta varmaankin. Näin olettaisin. Ja nyt pitäisi taas lähteä sit katsomaan, mitä kuntoutuskäsitteestä sanotaan ja miten se pitäisi määritellä. No sitten siellä oli jo niissä sosiaalialan tiedonhallinnan sanaston niin kun huomautustiedoissa oli puhuttu päihdekuntoutuksesta, pitäisikö sekin ottaa tähän mukaan, ja se päihdehuoltokin, joka oli siellä mukana. Sitten jos miettii tuossa toi koostumussuhteet tuohon sosiaaliseen kuntoutukseen, kun mietitään sitä prosessina ja sen eri vaiheita, niin herää heti kysymys, että tuossa on mainittu arviointi. Mistä ihmeen arvioinnista nyt olisi kysymys? Onko se sitä palvelutarpeen arviointia vai onko tämä jotain ihan muuta arviointia? Mulle tämä näyttäytyy vielä aivan liian epämääräisenä. Tällaisia ei saisi itse asiassa olla kaaviossa. Tätä pitäisi tarkentaa, että me tiedettäisiin, mistä arvioinnista on kysymys. No, suunnitelman laatiminenkin aika yleinen. Mistä suunnitelmasta me puhutaan? Onko se nyt sen sosiaalisen kuntoutuksen suunnitelma
mutta onko se niin kuin asiakassuunnitelma vai onko se joku toteuttamissuunnitelma vai mikä suunnitelma se on. Interventioiden puolella oli tosiaan jo siellä lainsäädännössä maininta ryhmätoiminnasta, mutta eihän se nyt varmaan ole ainoa. Tästä avautuu varmaan ehkä kokonainen maailma, nyt erilaisia interventioita, joita hyödynnetään sitten sosiaalisen kuntoutuksen toteuttamisessa siinä prosessissa. Siellä oli kyllä mainintaa kuntoutusneuvonnasta, kuntoutusohjauksesta, valmennuksesta arkipäivän toimintoihin, vai miten se oli ilmastu, tai valmennusta elämänhallintaa. Onko nämä nyt niitä interventioita, vai mitä nämä on? Ne pitäisi mun mielestä nostaa tähän tarkasteluun mukaan myös, ja ikään kuin eritellä niitä tarkemmin ja analysoida. No sitten se, että sosiaalisella kuntoutuksella pyritään edistämään osallisuutta tai sosiaalista toimintakykyä, pyritään edistämään syrjäytymisen torjumista. Nämä kaikki käsitteet pitäisi avata, määritellä ihan erikseen, jotta me saataisiin vielä parempi käsitys siitä, mitä sosiaalinen kuntoutus loppujen lopuksi oikeastaan tarkoittaa. Mutta ne on niin kuin omia erillisiä, niillä on kytkös tuohon sosiaaliseen kuntoutukseen, mutta ne pitäisi määritellä erikseen. Ja tietysti, jos meillä on siellä sosiaalinen toimintakyky, meidän pitäisi tietää, mitä toimintakyky ylipäänsä on. Mitä kaikkea se pitää sisällään. Sosiaalinen toimintakyky lienee vain yksi ikään kuin osa tai erityistapaus siitä toimintakyvystä. Se pitäisi avata. No sitten tietysti, jos meillä on sosiaalihuollon asiakas tässä käsitetarkastelussa mukana, niin kyllä meidän nyt varmaan täytyy ottaa myös ne niin kuin palvelunantajan puolella olevat käsitteet tähän mukaan myös. Mehän puhutaan hirveän usein sosiaali- ja terveydenhuollon puolella nyt palvelujärjestelmästä, kun puhutaan ja palvelujärjestelmän uudistamisesta, niin tämmöisestä niin kuin käsiteketjusta, kun palvelunantaja, palvelujärjestäjä, palveluntuottaja, palvelun toteuttaja. Nämä tulee mukaan jo näiden meidän uusien palvelutuotantolakienkin myötä sitten. Ja nämä käsitteet olisi hyvä myös ottaa tähän tarkasteluun mukaan. Miten ne liittyy tähän kokonaisuuteen, miten ne eroaa toisistaan, kun näistä puhutaan. Sitten meillä on ihan siellä ammattihenkilötasolla varmasti. Meidän täytyisi ehkä miettiä sitä sosiaalihuollon ammattihenkilö käsitettä tai sosiaalityöntekijä ja niin edelleen. Että näitäkin varmaan tarkastelu ottaa mukaan. Eli tässä olisi kyllä vielä ehkä aika paljon työstettävää. Ja mä huomasin nyt, kun se julkaisu kiersi tässä, niin sinne oli kirjoitettu sinne alkuun jo todella hyvin, ei nyt ihan tähän aihepiiriin, mutta siihen, mistä me aikaisemmin puhuttiin, eli vammaiseen henkilöön, vammaisuuteen, toimintarajoitteisiin. Siellä on Päivi ainakin ja muut kirjoittanut jo tosi hyvin ja avannut sitä käsitettä. Ja senkin osalta vastaavalla tavalla hieman mallintamalla voidaan ehkä saada parempi ymmärrys, parempi käsitys näistä käsitteistä ja niiden sisällöistä, miten ne eroaa toisistaan, mitä yhtäläisyyksiä niillä on, mitä nimityksiä meidän pitäisi käyttää niistä viestinnässä, jotta meidän sit niinku kielenkäyttö olisi mahdollisimman selkeätä ja johdonmukaista. Yksi asia, mikä tässä ei ehkä tämän päivän aikana ole tullut vielä esille, on se, että vaikka me tehdään sanastotyötä, vaikka me tehdään käsitetyötä, vaikka me mallinnetaan, tuotetaan sen niin kuin lopputuotoksena jonkunnäköisiä sanastoja, termipankkeja, ne olisi vaikka kuinka hyviä ja laadukkaita, niin jos me ei saada sitä tietoa sieltä jalkautettua käytäntöä, ihan siihen meidän käytännön toimintaa, ammattilaisina, palveluntarjoajina, asiakkaina ehkä jo täällä palveluprosesseissa, mutta erityisesti niin kuin asiantuntijoina, Niin siihen omaan työhön ja siihen, miten me itse käytämme kieltä eri yhteyksissä. Oli se sitten kirjoitettua tai puhuttua, mutta ehkä erityisesti kirjoitettua kieltä. Ja jos me ei siellä pystytä sitten ikään kuin noudattamaan niitä suosituksia ja ohjeita, joita sanasto tarjoaa meille, niin se kielenkäyttö elää ihan yhtä villinä kuin tähänkin mennessä. Et jollakin tavalla sitä tiettyä niin kuin kurinalaisuutta kielenkäytön suhteen edellytettäisiin meiltä kaikilta silloin, kun me asiantuntijoina viestitään näistä oman alamme asioista tai ehkä muidenkin alojen asioista. Mulla ei ollut tähän tämän enempää. Kiitoksia. Kiitos. Älkää lähtekö vielä pois sinne ja muutkin varautuu.